Hei, mun nimi on Sari. Ja mä oon Kata. Me haluttiin perustaa yritys, joka tarjoaa asiakkailleen ekologisesti ja eettisesti valmistettuja lasten tuotteita. Siksi me perustettiin Ekoihana. Ekoihana aloitti toimintansa järjestämällä kotikutsuja ja myöhemmin perustettiin myös sitten oma putiikki tänne Ouluun Mäkeliinin kadulle. Täältä löytyy meidän valikoimasta ihanat luomupuuillasta valmistetut lastenvaatteet, mutta löytyy meitä myös ihanaa lastenhuoneen sisustukseen. Ekologisuuden lisäksi meille tärkeitä arvoja on muun muassa kotimaisuus ja suurin osa tuotteistamme onkin suomalaista designia. Ihanan kokonaisuuden muodostaa Ekoihanan kotikutsut, joita järjestetään Oulun alueella, Keski- ja Pohjois-Pohjanmaalla sekä Kemitornion alueella. Sitten yhdessä näiden käännettävien hiassuiden kanssa, niin se menee lapsella tosi pitkään aikaa. Ekoihanalla on myös oma nettikauppa, mutta perinteisen nettikaupassa shoppailun rinnalle me luotiin myös nettikutsut. Se mahdollistaa nyt kutsuille osallistumisen myös kauempaakin. Lue lisää meidän nettisivuilta.